varhaisesta nuoruudesta näin. Kolmesta maailman ihanin kappale. Ja minä palaan sitä soittavaa. Taisin piano nähdä. Sitten niin tietysti on paljon maku muuttunut. Kyllä se on mulle mieluinen nytkin. Niin, no, jos nyt sanoo arvonannolla, että, mutta kuitenkin erittäin myötämielisesti. Hyvin myötämielisesti. Ja, eikä sinä tuntenut paljon kansallisuuseroa noin, kun opiskelin yhdessä heidän kanssaan, venäläisten kanssa. Ja taitoi kielen, kun se, joka tapauksessa se venäläinen yhteisö, jonka kanssa minä tulin tekemään, oli minusta yleensä hyvin sympaattista. Oli hauska. Hauska olla siinä seurassa. Ja sai yleensä vastakaikua omille intresseille ja asioille. Eikä taiteilijoita, suomalaisia taiteilijoita, annettiin kuin siellä muita? Kyllä, siellä annettiin meidän taiteilijoita, Jyri Järneseltiä ja Ollella, eikä Edelseltiä, varmasti Edelseltiä oli jos Pietarin museossa, jos joku semmoinen äänykkään. Joku silit. Jos tuli, niin se oli Tolstoi ja tolstoilaisuus, joka minua niin. Siitä saattoi olla puhetta, mutta ortodoksisen luterilaisen vastakohdistajilla ei koskaan ollut mitään puhetta. Käytin sinne kesällä 1907 Ainolassa Sibeliuksen myrskyn musiikin sen kanssa Shakespearein myrskyn yhteydessä. Hänelle tämän episodin Moskovasta. Kerran kävelin Moskovan katua sille opiskeluaikana, niin 1967 näin suuren musiikkikaupan ikkunassa, Jürgensonin ikkunassa, ja Sibeliuksen nimen ja alla Elias Melisande. Oli siis säveltänyt Mattelinkin Elias Melisande näytelmän. Kiiruin sisään ja ostin itselleni ne nuotit. Ja mulla oli asunnossani piano. Ja minä ryhdyin sitä soittamaan, soitin sitä useampana päivänä jo niin, että saatoin sinne sitä jotenkuten sujuvasti soittaa. Ja eräänä iltana sattui, että talossa oli vieraana tämän talon rouvan sisaren poika. Nuori lakimies, lakitieteen tohtori, joka oli hyvin herkkä, hienostunut mies. Hän tulee vierestä huoneesta ja sanoo, että mitä se on, mitä te soititte, Eino Kukovic? Että se kuulosti niin mattelinkiläinen, siinä on mattelinkiläinen tunnelma. Minä hämmästyin, minä sanoin, että tämä on mattelinkiläinen peli, ja se meni Sannin musiikkia. Se oli paras todistus siitä, kuinka Sibelius saattaa tavoittaa sävellettävän asian ytimen, kuten minä sanoisin. Ja nähtävästi tämä oli hänellekin mielenkiintoista kuulla.